käytettävissä oleva aikakone. Se ottaa seuraavan päivän voimat ja antaa ne tähän päivään. Ja syy, miksi niin tehdään, on se, että just sillä voimalla, minkä alkoholi antaa, niin me pystytään kokemaan ja ennen kaikkea viestimään toisillemme, että tämä tilanne on meille arvokas, arvokkaampi kuin mikään muu. Täysistää meitä, me kaikki halutaan tätä ja me ollaan valmiit käyttämään se huomisen päivän voima siihen, että me saadaan tehtyä se nyt tänään ja tässä yhdessä. Otetaan sinne. Hyvä ymmärtää, että kukaan ei koskaan juo joutuakseen ongelmiin, päätyäkseen alkoholismiin, katuojaan, tappeluihin, rikkoakseen ihmissuhteita, vaan juomisella on aina hyvät ja kauniit aikomukset, tarkoitukset. Juominen ei ole järkiperusteista, kukaan ei juo järkisyistä, mutta se, että juodaan niin paljon, kertoo siitä, että ihmisen elämää ohjaa aika paljon muutkin kuin järkisyyt. Me juodaan ihan puhtaasti emotionaalisista syistä. Mä ajattelen, että juominen on tunteiden säätelyä, ennen kaikkea sosiaalisten tunteiden ja kokemusten säätelyä. Varsinkin nuoressa aikuisuudessa, kun opetellaan juomaan, niin juominen tarjoaa sellaisia värikkäitä, intensiivisiä sosiaalisia kokemuksia. Mä oon kirjoittanut kirjan nimellä Ryyppäämällä ryhmäksi, jossa tiivistyy tämä niin kuin juomisen perusmotivaatio. Me halutaan pistää käsi kaverin olkapäälle ja sanoa, että sä oot hyvä tyyppi ja niin on minäkin. Mutta suomalaisessa kulttuurissa sille on hirveän vähän muita foorumeita kuin juomistilanteet. Toisaalta me ollaan opittu sukupolvien, vuosikymmenten, vuosisatojen aikana tekemään sitä nimenomaan juomistilanteessa ja juomisen kautta. Se on se perussyy, mikä meitä houkuttelee käyttämään alkoholia. Syy ei ole alkoholi sinänsä, vaan se, mitä tapahtuu ihmisten välillä hyvissä positiivisissa juomistilanteissa. Alkoholia ja muitakin päihteitä käytetään helposti vähän niin kuin kompensoimaan niitä negatiivisia kokemuksia. Niitä painetaan pois siitä niin kuin tietoisuudesta, hellittää, antaa vähän aikaa niin kuin itselle lepoa niistä tunteista. Tai jos kokee, että on saanut niin kuin vastaanottaa liikaa paineita tai huutoa tai haukkua tai mitä hyvänsä, niin ikään kuin alkoholilla sitten kompensoidaan, yritetään saada kemiallisin keinoin sitä niin kuin positiivisia, periaatteessa niin kuin sosiaalisperäisiä kokemuksia. Kun me otetaan yhdessä se tuoppi, niin ne kaikki sanat ja kaikki ne tunteet, kaikki kokemukset tulee sen kautta ja sen läpi. Ei tarvita niitä vaikeita kiusallisia sanoja, vaan se juoma puhuu meidän puolesta. Se on hirveän hyvä ja kätevä siihen tilanteeseen, mutta sillä on tietysti ne kaikki riskit. Se on keskushermostoon vaikuttava vahva myrkky. Et jos me otetaan se ikään kuin ainoaksi keinoksi viestiä asioita, tunteita, merkityksiä itsellemme ja toisellemme, me altistetaan itsemme myös niin kuin ihan kohtalaisen suurille riskeille. Ja saattaa se tuntuakin kummalliselta, jos on vaikka 10 vuotta ollut sosiaalinen ja tottunut puhumaan tunteistaan pelkästään päihtyneen. Niin sen kerran, kun se pitää ruveta tekemään selvinpäin ja sitä ei ole treenannut 10 vuotta selvinpäin, niin onhan se vaikeaa ja tuskasta. Mutta se olisikin hienoa, jos kaikki oppisi sen siihen 20 ikävuoteen mennessä tekemään tarvittaessa myös selvinpäin. Niin mä luulen, että se ehkä siis tosi paljon päihdeongelmia, mutta myös mielenterveysongelmia, yksinäisyyttä ja syrjäytymistä. Rikotaan tämä epäpyhä liitto alkoholin ja sosiaalisuuden välillä ja opetellaan ja treenataan olemaan sosiaalisia myös selvinpäin. Mä uskon vahvasti, että pystyy kuka tahansa harjoittelemaan myös sitä kuivaa sosiaalisuutta. Ihan samalla tavalla kuin me on harjoitettu, kulttuuri rohkaisee meitä olemaan kosteesti sosiaalisia, niin ihan samalla tavalla pystytään harjoittelemaan ja opettelemaan sitä. Mutta se voi vaatia pikkasen niin sanotusti epämukavuusalueelle astumista. Se ei välttämättä suju ensimmäisellä eikä toisellakaan kerralla. Monelle toimii alkoholittomien juomien käyttö. Saa otettua koko sen sosiaalisen tilanteen, ne fiilikset, ihmiset, tapahtumat ja juomankin omalle puolelle, mutta ilman niitä haittoja. Alkoholiton olut tai vissylasi rinkkitikulla toimii hyvin. Mä näen, että suomalaisessa alkoholikulttuurissa ja suomalaisessa sosiaalisessa kulttuurissa se sosiaalinen tilanne on niin kuin yksi vahvimmista triggereistä. Et kun ollaan sosiaalisia, niin kuuluu juoda. Ja kääntäen, jos ollaan sosiaalisessa tilanteessa, jossa muut juo, mutta sä et juo, niin sä asetat itsesi hyvin helposti alttiiksi silleen, että toiset katsoo, että sä et ole mukana. Sä jättäydyt ulkopuolelle tai sä oot vähän niuho tai sä haluat jotenkin asettua meidän yläpuolelle. Saattaa herättää niin kuin kyseenalaistuksia, jopa aggressioita. Että miksi sä et juo, eikö seura kelpaa? Että se kulttuurinen yhteys juomisen ja alkoholin välillä on niin tavattoman vahva, että jos se pelkästään se yhdessäolo on hyvin vahva odotus sille, että juodaan. Ja jos siinä ei juo, niin
sit kyseenalaistaa tätä vahvaa liittoa ja altistaa itsensä kyseenalaiselle tulkinnoille.